Ja tämä talo on Haitin punaisjärjestin päätoimisto aikaisemmin ollut, mutta nyt hän näkee, että se on ihan romahtanut. Ja sen takia täytyy toimia pihalla, sisälle ei voi mennä. Et kaikki meidän työskentely tapahtuu tässä nurmikolla. Ja tähän on pöytä tuotu ja vähän bokseissa lääkkeitä ja sidetarvikkeita. Ja ihmiset tulee sisään. Tässä on vieressä tuo leiri, josta ne sitten äkkiä pääsee. Että sitä täytyy vaan tähän niin kuin sopeutua ja toimia niillä niin kuin tuossa polvillaan, ei ole tuolia, me ei mahtunut enää autoon tuolia, että olisi voitu sillä lailla järjestää. Että maassa toimitaan ja kaikki siinä ympärillä ja aurinkoa käytetään sterilisointiin instrumenttien, kun ei, tässä nyt ei voi muutakaan tässä pihalla tehdä. Ja sitten on paljon noita infektoituneita haavoja, pahoja, todella pahoja. On tänä aamuna lähetetty yksi rouva sairaalaan, varmaan täytyy jalka amputoida, koska se on ihan mätänemis tilassa. Sitten näitä lapsia, joilla on erilaisia vammoja, hoidetaan tässä.